No niin, kuvauttaa näin. No niin, eli nyt sitten kaveri tuli käymään täällä studiolla ja mennään tänne katsomaan, että mitä täältä oikein löytyy. Virtapiuhoja. Mistä se lähdetään liikenteeseen? Siinä on yksi. Tarvitko enemmän? Aha, no sitten. Täällä on tosiaan, entä näytönpiuhoja? Käyttö. Oo, ota nyt yksi. Yksi menee aina. Saat vielä katsoa ihan uuden. Kaikki on niinku... No muovitkin on tulleet. Toimii. No täällä verkkonarojen... Kyllä täällä jotain virtapiuhoja joo tosiaan niinku huomaat on. Että niitä riittää. Sitten täällä. Täällä alapuolella niitä on vielä lisää. Sitten verran jotain kymmeniä. Siinä on nyt sitten hyötykäyttöön. Näin se kierrätys pelaa tosiaan. Ja tällä viisi. Että nää lähtee sitten muiden matkaan, mutta ei muuta kuin jatketaan tässä ja näihin perjantai-tunnelmiin.